Kova kitaramiehemme Jukka Tolonen viettää nykyisin niin paljon aikaa ulkomailla, ettei häntä ehdi kuin vilahdukselta näissä maisemissa nähdä. Jukan päätoimi on tätä nykyä oma yhtye, jossa on mukana miehiä kolmesta eri maasta. Yhtye pitää yllä pohjoismaisen popjatsin kovaa tasoa. Nyt emme kuitenkaan tapaa Jukka Tolosta oman yhtyeensä parista. Tällä kertaa hän on jamikeikalla Tampereella helsinkiläisen Himalaya-bändin kanssa. Tilaisuuden luonne ei anna meille mahdollisuutta tällä erää keskittyä kovin hyvin itse Himalajaan. Toivotaan, että sen aika tulee myöhemmin. Otamme nyt alkuun ainoastaan pienen tyylinäytteen Suomen johtavan popjazz-kitaristin jamityylistä kevätpuolella 77.